Tervetuloa Katekismuksen verkkokurssille tänne Timnan luonnonpuiston kuivakkaan ilmapiiriin. Jeesus opettaa Isä meidän rukouksessa meille sellaisen yhden tärkeän rukouksen, jota aika harvoin ehkä meidän yltäkylläisyytemme keskellä on vaikea muistaa tai ymmärtää, että mihin sitä oikein tarvitaan. Neljäs rukous kuuluu: anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Israelin kansa teki erämaa vaellustansa 40 vuotta tämän tyyppisissä maisemissa. Oli kuivaa, ei ollut vettä, oli kuumaa, tuulista ja pölyistä. Ja koko tuon 40 vuoden ajan Jumala ruokki kansaansa mannalla, joka tuli yhdeksi päiväksi kerralla. Näin Herra tahtoi opettaa kansallensa, että hän pitää heistä huoleen ja heidän ruuastaan huoleen joka päivä. Tätä mekin saisimme oppia, ja uskon, että paljon enemmän. Että emme niin paljon murehtisi siitä, mitä meillä on ja miten paljon saamme kerättyä. Ja enemmän siitä, että turvaisimme Jumalaa ja luottaisimme, että hän joka päivä antaa sen, mitä tänään tarvitaan. Luther selittää tätä neljättä pyyntöä. Jumala antaa pyytämättäkin jokapäiväisen leivän kaikille, myös pahoille ihmisille. Mutta me pyydämme tässä rukouksessa, että hän auttaisi meitä käsittämään tämän ja vastaanottamaan jokapäiväisen leipämme kiitollisina. Siis jokapäiväisen leivän pyytäminen on Jumalan kiittämistä siitä, että hän antaa sen, mitä hän antaa joka päivä. Siksi me kristityt myöskin, kun käymme ruokapöytään, niin rukoilemme ruokarukouksen. No sitten Luther kysyy tärkeän kysymyksen: mitä sitten tarkoittaa jokapäiväinen leipä? Hän selittää: kaikkea, mitä ruumiimme ravinnokseen ja muuten välttämättä tarvitsee. Siihen kuuluvat ruoka, juoma, vaatteet, kengät, koti, pelto, karja, raha, omaisuus, kelpo aviopuoliso, kunnolliset lapset, kunnollinen palvelusväki, kunnolliset ja luotettavat esimiehet, hyvä hallitus, suotuisat säät, rauha, terveys, järjestys, kunnia, hyvät ystävät, luotettavat naapurit ja muu sellainen. Näin siis Jeesus opettaa meitä pyytämään kaikkia elämämme tarpeita Jumalalta, häneltä, jolta kaikki hyvä tulee. Yksi tärkeimmistä rukouksista, mitä Isä meidän rukoukseen Jeesus sisällytti, on: anna meille meidän syntimme anteeksi. Miten ihanaa onkaan, että Jumalan poika tuntee omansa niin hyvin, että hän sanoo, että joka päivä teillä on anteeksi pyytämistä. Ja taivaallinen Isä on luvannut, että Jeesuksen, Kristuksen tähden, hänen uhrikuolemansa tähden, me saamme synnit anteeksi. Tämä rukous sisältää myös toisen osan: niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Niin kuin me saamme anteeksi, niin meidän tulee myös opetella antamaan anteeksi, että olisimme taivaallisen Isämme lapsia ja toimisimme niin kuin hän meitä kohtaan toimii. Se, joka kantaa sydämessään katkeruutta toista lähimmäistä kohtaa ja päättää, että minä en ikinä tahdo antaa anteeksi, kyllä hänen on vaikeaa, jos ei suorastaan mahdotonta myöskin saada anteeksi ja uskoa omalle kohdalleen syntien anteeksi antamus. Luther selittää: pyydämme tässä rukouksessa, ettei taivaallinen Isä ottaisi huomioon syntejämme eikä niiden vuoksi torjuisi pyyntöjämme. Sillä me emme ensinkään ansaitse sitä, että saisimme mitä pyydämme, vaan Jumala tahtoo antaa meille kaiken armosta. Me teemme näitä joka päivä paljon syntiä, emmekä ole ansainneet mitään muuta kuin rangaistuksen. Samoin haluamme mekin todella sydämemme pohjasta armahtaa niitä, jotka ovat rikkoneet meitä vastaan, sekä mielellämme tehdä heille hyvää. Jos nyt sinä ajattelet, että minä en kyllä ikinä pysty antamaan anteeksi, niin muista, että anteeksiantamus on päätös, ei tunne. Sinä voit päättää tänään. Ja tunteet seuraavat sitten aikanaan perässä. Isä meidän rukouksen kuudes pyyntö alkaa paljastaa sen, mistä koko rukouksessa on kysymys.
Isä meidän rukous on Jumalan lasten taistelurukous paholaisen valtaa ja voimaa vastaan tässä maailmassa ja omassa elämässä. Kuudes pyyntö kuuluu, äläkä saata meitä kiusaukseen. Ja Luther selittää sitä tällä tavalla. Jumala ei kylläkään ketään kiusaa, mutta pyydämme tässä rukouksessa häneltä suojelusta ja varjelusta, etteivät saatana, maailma ja oma itsekäs minämme pettäisi meitä, johtaisi meitä väärään uskoon, epätoivoon, eivätkä muuhun suureen häpeään ja pahuuteen. Ja vaikka ne meitä ahdistaisivatkin, pyydämme, että viimein kuitenkin saisimme niistä voiton. Näin meille Raamatussa luvataan, että kiusauksia, vaikka niitä tulee ja Jumala joskus sallii meidän joutua kiusauksiin, niin hän valmistaa myös pääsyn niistä. Viime kädessä tuo pääsy on syntien anteeksi antamus. Sinä olet langennut kiusauksiin joutuessasi, niin muista, että meillä on syntien anteeksi antamus Jeesuksen tähden. Mitä sitten pitäisi tehdä, jos huomaa, että nyt minua kiusataan syntiin lankeamaan? Ensinnäkin käänny Jumalan puoleen rukouksessa. Aloita Isä meidän rukouksesta, niin kuin Jeesus meitä opetti. Toinen hyvä asia on se, että jos tiedät, että jossakin tietyssä asiassa, tietyssä tilanteessa usein joudut kiusaukseen, niin vältä sitä tilannetta. On parempi päästä taivaaseen kuin saada tarpeensa tyydytettyä tai päästä jokaiseen paikkaan, mihin kaikki muutkin menevät. On hyvä muistaa ja ehkä lapsillekin opettaa, että me kristityt olemme erilaisia. Me emme tee kaikkea sitä, mitä muut tekevät. Seurakunnan yhteydessä eläminen on parhaita tapoja vastustaa kiusauksia, sillä Herra itse sanansa kautta ja sakramenttinsa kautta vahvistaa ja varjelee meitä. Sanassa toimii pyhä henki, joka ajaa ja karkottaa pois saatana meidän luota. Tässä yhteydessä on turvallista ja paras elää. Isä meidän rukouksen viimeinen rukous kuuluu, päästä meidät pahasta. Muistat ehkä, miten ensimmäisen Mooseksen kirja 3. luvussa kerrotaan syntiin lankeemuksesta ja siitä ensimmäisestä evankeliumista, jonka ihmiset saavat. Jumala sanoo käärmeelle, minä panen vainon sinun siemenesi ja vaimon siemenen välille. Sinä olet pistävä sitä kantapäähän ja se on polkeva sinun pääsi murskaksi. Tässä puhutaan Jeesuksen ristin kuolemasta, miten saatana luulee nielaisseensa Jumalan pojan, mutta liian myöhään tajuaakin, että sen oma pää murskataan, se itse tulee voitetuksi. Kristus on annettu meille siksi, että me pääsisimme pahasta. Hänestä, joka on paha, ja kaikesta siitä pahasta, mitä hän meille aiheuttaa. Siellä, missä Jeesus on, siellä käärmeen pää on murskana, siellä saat olla turvassa. Siellä tähän rukoukseen on vastattu. Luther kuitenkin muistuttaa, että siellä, missä Kristusta ei saarnata, missä hän ei ole, siellä saatana on hyvinkin elinvoimainen ja touhukas. Siksi vaivaa ja vainoa riittää kaikille meille loppuun asti. Lopullisen vastauksensa tämä rukous saa, kun me pääsemme taivaaseen, missä ei enää mitään pahaa ole. Luther selittää tätä viimeistä rukousta. Kokoamme tämän rukouksen pyynnöksi, että taivaallinen Isä vapauttaisi meidät kaikesta pahasta, koskipa se ruumista tai sielua, omaisuutta tai kunniaa, sekä antaisi meille vihdoin viimeisen hetkemme tullessa autuaan lopun ja ottaisi meidät armollisesti tästä murheen laaksosta luoksensa taivaaseen. Tätäkin me pyydämme, kun rukoilemme Isä meidän rukousta. Otetaanpas tämä rukous käyttöön. Isä meidän rukous päättyy yksinkertaisella sanalla aamen. Sen lyhyt suomennos on, tämä on varmasti totta.
niin kuin tämä kuolleen meren suolainen vesi nyt kantaa minua, niin samalla tavalla aamen tarkoittaa, että kun olet rukoillut Jumalan sanan mukaan Jeesuksen antamilla sanoilla, niin se Jumalan sana aivan varmasti kantaa. Sen lupausten varaan on hyvä jäädä lepäämään. Kiitos seurasta. Thank you.